havahduttaa, kun syttyy ne tekonurksivalot sieltä, niin huomaan, että oho, nyt siellä rupesi kirkas loistamaan. Tuntuu, että on tarpeettoman paljon valoja ympäristössä. Vähemmälläkin yleisvalolla pärjää, jos pelkästään liikkumista ajatellaan. Aika harvoin on silleen, että olisi ihan niin tumma säkki päässä, ei semmoista pimeyttä kovin usein löydy kyllä. Äkkiä siihen tottuu silleen, että jos ei halua valaista keinovaloilla pihaa, niin pystyy liikkumaan ihan melko luontevasti mihin vaan ilman valojakin. Joku saattaa jopa ajatella, että ei uskalla liikkua ulkona, jos ei ole joku perusvalaistus. Pikkuhiljaa on vieraannuttu tuosta ihan niin kuin sellaisesta metsäläisyydestä, metsässä samoilusta. Ja tarvii mennä jäälle. Et me hyppimään. Ei kanna yhtään. Kyllähän täälläkin on viime vuosina, ehkä viime vuosikymmeninä ollut vähän semmoista trendiä, että ihmiset perinteisiä kesäasuntoja tai vapaa-ajan asuntoja onkin muuttanut vakituisiksi asunnoiksi. Et sitä kautta täälläkin on nähtävissä, että halutaan kuitenkin lähemmäksi luontoa, missä ei ole niin paljon keinovaloja eikä mitään ihmisiä aiheuttamia melujakaan. Johonkin, jos mennään, missä on vaikkapa vähän katuvalotkin, jää semmoinen tunne, että nyt pitäisi mennä laittaa valot pois ennen kuin käydään nukkumaan.